Saara Jalo jatkuva Steve-Vox. Vihollisen suurhyökkäys pakotti suomalaiset perääntymään kohti etelää. Ja päämajan mukaan tämä on vain väliaikaista. Jännittäviä hetkiä on odotettavissa myös kotirintamalla. Seuraavana ohjelmistossamme Speden spelit. Painottaa luulin, että tulis puhtaat valkeat lakanat. Ivona juoksuun, ja mikko jäi kanalaan. Ja mikko rinjan ruudin tuoksuun, sekoitu pommitus mitä mä toin. Polka, polka, renki tai kuolema, pelkoa ja vainaa, ho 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 ho. Polka, polka, renki tai kuolema, Suome ei voi valloittaa, ha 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 ha. Polka. Mitä helvettiin sä kohdista ruohat siviilit päällä täällä Räkälässä? Täällä olis satakin menossa, perkele. On se kumma, ettei suomalainen kaisajääkäri saa nää edes rentoutua. Vaikka ryssien nappaminen on kivaa, niin ei sitä jaksa tehdä, jos se ei välillä pääse parille huurteiselle. Turpa kiinni, Koivisto! Toi oli jo viides kerta tässä kuussa. Sut on pelastanut sota-aikana ainoastaan se, että oot aika hemmetin hyvä listimään niitä ryssiä. Kuhan nyt sanoi! Ei tarvi karjumaan ruveta! Nyt se lärvi pysyy kiinni tai listintys tuon puskaa omiin käsiin. Kloppi ei mua pysty ees naarmuttamaan, perkele. Nyt se leipalapi umpeen tai saattaa se porikka 7.62 purjana annos täältä niskaan saunan takana. Ei kuule muhun pystyäs 12.7 mm panadolia, että turhaan poika uhoot. Ei perkele mikä tapaus tää Koivisto. Onneks ei oo samas ryhmäs. Älä säädy se koske muhu! Nyt sä Koivisto sen viimeisen temppus teet.